siitä, että mitä joku voi maksaa tai millaisia hyötyjä niistäkin voi saada. Me ollaan nyt lavennettu vähän sitä ajatusta ylipäänsä tähän maiseman huomioottamiseen ja miten maisemaa voidaan huomioida metsätalouden toimenpiteissä. Tähän vaan kommenttina, että semmoinen keskustelufoorumi on Suomen olosuhteessa aika hankalakin järjestää, koska meillä valtaosa metsistä on yksityisomistuksessa. Ja se tarkoittaa sitä, että se, joka se metsä omistaa, niin sillä on oikeus päättää lakeja noudattaen, mitä siellä tekee. Ja juuri tämä maksuhalukkuus on sitten se ratkaiseva kysymys, että jos laitetaan kummyntitulot vastaan siitä metsästä muulla käytöllä mahdollisesti saatavat tulot, niin jos se on negatiivinen sille maanomistajalle, niin kyllähän se sen puun myy ennemmin kuin jolle, jos sitten tietysti paljon on nykyisin näitä perikuntia tai kaupunkimetsäomistajia, joilla sitten eri preferenssit saattaa olla, että se toimeentulo ei ole kiinni enää sillä tavalla metsästä perinteisesti. Mutta käytännössä on joka tapauksessa tämä yksityismetsätalous on Suomessa vallitseva talousmuoto. Ja metsänomistaja päästää, kunhan ei lakia riko, niin siihen on hyvin vaikea ulkopuolisen mennä sanomaan, että voi vakata, koska mä haluan hiihtää tällä alueella. No mä luulen, että tässä metsänomistajienkin kirjo on niin kuin moninainen ja heilläkin voi olla erilaisia tavoitteita eri osissaan metsiä, että heilläkin voi joku rantamaisema olla tärkeä ja joku tarkoituksella heidän maisema olla tärkeä, että ei nämä asiat ole aina niin mustavalkoisia tai itsestäänselviä, että samallakin metsänomistajilla voi eri osissa, että metsässä on hyvin erilaiset ajatukset. Samoin asukkailla voi olla erilaista, että minulla on henkilökohtaisesti kokemusta siitä, että eräs naapuri oli laittanut minulle viestiä, että sit, kun aiot hakata tuosta metsään, niin hän mielellään neuvottelisi siitä etukäteen. Ja no, mulla ei ollut mitään välittömiä hakkuaikomuksia ja pari vuotta kesti, niin tämä naapuri otti minun yhteyttä, että no aiotko hakata? Mä sanoin, että no ei mulla nyt ole mitään oikein aikomuksia. Mä sanoin vielä hänelle näin, että mä oletin, että sä haluaisit säästää sitä ympäristöä. Hän sanoi, että niin hänkin oletti, kun hän siihen muutti, mutta nyt hän on huomannut, että hän haluaisi siihen valoa. Ja sitten tehtiin kompromissi, että mä annan hänelle itselleen kuitunauhan käteen ja hän sai itse merkata, mitä puuta siihen minun puolelle lähelle, ja hänen rajasta säästettiin, koska mä sanoin, että minun pitää kuitenkin säästettyä huomioida tässä hakkuussa jättää ne jonnekin, niin ihan hyvin ne voidaan jättää sitten siinä hänen haluamalle paikalle. Eli välillä tämä keskusteluyhteys jo auttaa ratkomaan näitä asioita. Kyllä. Ja sitten paljonhan nyt esimerkiksi matkailupuolella on keskusteltu siitä sitten, kun ajatellaan näitä kansainvälisiä matkailuja esimerkiksi, että kun avohakkuita on, että ne saattaa sitten niin isojen teiden vieressä, että voisiko siihen jättää joku esimerkiksi tämmöisen kutterin hyödykkeen, että se näyttää sitten, että olisi kuitenkin metsäisempää, vaikka olisikin, että se olisi silmälle miellyttävämpää, että se ei ole se ensimmäinen se avohakkuu aukeama, kun he tulevat sinne, että mitä siinä näkyy. Et monen tyyppistä keskustelua on ollut. Ja näitähän on tehty myös matkailijoiden joukossa ja ihmisten joukossa tutkimuksia, että miten ikään koetaan miellyttäväksi maisemaksi. Ja, mutta kuten sanoin, että ei välttämättä se kauhean epämiellyttävä näytä talviaikana, jossa on paljon lunta. Että ei sitä välttämättä moni edes ulkopuolinen matkailija tajua, että siinä on sen tyyppinen aukko. Et tietysti kesäaikana se on sitten ihan erinäköinen. Siihen viittasin itsekin, kun tuolla on hiihdellyt, niin sitten kun pääsee sitä metsästä aukeen, joka on selvästi hakkuaukko, mutta siellä näkyy sitten pitkälle ja näkyy monenlaista, monenlaista maisemaa. Mutta tästä on keskusteltu myös siitä näkökohdilta Suomessa, kun ollaan ja Suomessa on metsiä ja tienvieret on täynnä metsiä. Ja sitten jos katsoo navigaattoria samaan aikaan, niin tässä ja tässä pitäisi olla järvi. Ja useimmiten siinä ei ole isokaan metsävyöhyke välissä, mutta sitä järveä ei näy. Että kyllä sellaisia, että kannattaa olla aukasta sitä maisemaa ihan niin näkyvyyden ja tällaisen maisemien takia. Kyllä varmaan just tavallaan se, että mitä siellä sitten on tavallaan se metsän takana, että onko se näkyvillä siitä tai millä tavalla, että kyllä se nyt varmasti vaikuttaa myös siihen, että mitä. Mutta onko tähän niin kuin, tähän Hennan esitykseen muuta kuin tätä metsän, me hypättiin jo melkein Antion esityksen teemoihin tässä, mutta ei oikeastaan kysymys, vaan semmoinen ajatus, joka tuossa tuli mieleen, joka yhdistää kaikkea, niin
niin kuin lukiossa voisi tutkia semmoista käsitettä kuin jokamiehen oikeuden, joka on meidän suomalaisten ylpeyden aihe. Ja tuota, sen historiallinen, tai minä en ainakaan tiedä, että miten se on lähtenyt käyntiin. Se olisi varmaan mielenkiintoista tutkia opiskelijoilta. Plus sitten se, että mikä sitä niitä uhkaa. Että voidaanko me niinku vaalia sitä tietoisesti vai onko ne vaan olemassa ja jostain kohti yhtäkkiä huomata, että nyt ne hävisi. Tai ainakin osittain. Kyllä, ja tästähän on paljon ollut keskustelua nimenomaan tästä, että pitäisikö niitä jokamiehen oikeuksia rajata. Mm. Että onko ne vaan sitten suomalaisia koskeva, ketä ne sitten niin koskee. Tämä on kyllä ihan mielenkiintoinen kysymys, ja varsinkin, että jokamiehen oikeudet nyt on tässä myös ehdokkaana tässä Unescon tässä aineettoman maailmanperintölistalla, että mitä se sitten niin merkitsee tavallaan, että okei, jos tämä tulee listalta, niin tuleeko ne niin joku ryhmäys sitten tänne. En tiedä, tämä on niin vaan tällaisia heittoja, mutta tavallaan tuo on erittäin mielenkiintoinen kyllä näkökulma. Ja just tavallaan sekin, että mitä oikeasti ymmärretään sille jokamiehen oikeudella, se ei kuitenkaan mahdollista liiketoimintaa, niin yritystoimintaa suoranaisesti, jos vaikka luontomatkaisulla pitää joka tapauksessa sitten olla sopimukset metsäomistajien tai maanomistajien kanssa, missä sä sitä teet. Mä muistan, meillä on tuolla Pohjois-Karjalassa tämmöinen majatalon tuote, missä hiihtetään hiihtovaellus useampien majatalojen välillä. Niin voit kuvitella, että siinä saa aika monen maanomistajan kanssa tehdä luvan, että saa teidän pelloreitunaa pitkin hiihtää. Mikä on toisaalta siis, ja et sä pysty oikeasti maksamaan korvausta 50 maanomistajan, niin siinä pitää sitten olla tämmöisiä erilaisia toimintamalleja, että miten pystytään tämmöistä sitten, että se on oikeasti sitten kannattava liiketoiminta, että sä pystyt tekemään sitä tuotetta. Mutta monenlaisia haasteita ja näkökulmia tässä on koko juuri. Joo. Ihan yleisesti vaan haluaisin sanoa, että täällä on ehkä semmoinen tähän asti kuuluisi semmoinen näkökulma, jossa esimerkiksi sä mainitsit on taiteen ja arkkitehtuuri, että minusta tässä on paljon sellaisia kiinnekohtia niin kuin taideyhtiön kuvataiteen toimintaan, ainakin miksei musiikkiinkin, että merkitykset, tarinat, perinteet ja sitten noin tuommoinen kokemuksellinen, josta se taiteen tekeminen voi lähteä taivaan tuijottelusta ja sillä tavalla mekin työskennellään. Kyllä, ja just tavallaan myös se, että just se toisaalta se hyvinvointi, että tavallaan näitähän on tietyn tyyppisiä tanssiterapian muotoja, mitä voi tehdä luontoympäristössä ja tämän tyyppisiä, että näinhän myös liittyy vahvasti näihin luonnon aineettomiin aakojen